Matinkylän kapeassa kaukalossa kuin kotonaan pelannut Helsingin IFK on tällä hetkellä Kiekkoespoota selvästi parempi joukkue. Se porskuttaa kohti loppuotteluita suurella itseluottamuksella, joka näkyy etenkin ylivoimapelissä. Tänään IFK teki 5 maalia ylivoimalla, joilla se mursi Espoon vastarinnan. Tässä ottelun komeimman osuma järjestää peräti 5 syöttöpistettä saalistanut tsekkihyökkäjä Jan Saluun. Maalin kulmalla IFK on 2-0 johtoon vei Brian Rafalski. Molemmat taiturit ovat IFK-managerin Jarmo Kekäläisen todellisia huippuhankintoja, joiden avulla mestaruuden voittaminen on enemmän kuin lähellä. Rafalskin toinen maali, jolla IFK meni 3-0 johtoon, oli niin ikään myrkkyä espoolaisille toisen erän lopussa. Takaiskusta huolimatta myös kotijoukkue osasi tehdä upeita maaleja. Nils Ekmanin syötöstä Sergei Briahin kavensi tilanteen 3-1. Myös Espoon kippari Juha Ikonen huudatti yleisöä tulisella rannelaukauksella. IFK:n saamaton peli oli kuitenkin Espoolle liikaa. 7-3 voitolla helsinkiläiset ottivat otteluvoitossa 2-0 johtoaseman. Seuraava peli, josta loppuottelupaikka on katkolla IFK:lle, pelataan tiistaina Helsingissä. Tietysti oli tärkeä voittaa tämä toinen peli, varsinkin tämä Matinkylässä, mutta kolmas peli on vielä edessä ja se on pakko voittaa. Että ilman sitä niin se on ihan turha unelmoinakaan mistään finaalipaikasta. Näin, se tarvitaan. Tällä hetkellä näyttää kumminkin siltä, että jokainen mies tietää jäällä, mitä tekee. No joo, kyllä meillä on ainakin nyt playereiden kohdalla puolustuspeli tiivistynyt selvästi ja sitten myös tänään ylivoima toimi tosi hyvin. Että se oli niinku todella hyvä, varsinkin täällä sitä tarvittiin niinku Matinkylässä, niin me ollaan menestytty aika huonosti. Kuten eilenkin, voittajiksi kiekkoilivat siis IFK ja Ilves. Loppuottelupaikka on katkolla molemmille tiistaina. MTV.